Tämä on The Changers Podcast. Minä olen Cashcarin toimitusjohtaja Olli Sipilä. Podcast-sarjassamme pohdimme yhdessä vieraiden kanssa, minkälaista uutta fokusta ja muutosvoimaa Suomi tarvitsee noustakseen. Miten pääsemme seuraavalle tasolle, kehitämme innovaatioita ja parempaa työelämää kestävän kasvun aikaansaamiseksi. Rohkeat askelet kohti tuottavaa tulevaisuutta otetaan yhdessä. Joten liity seuraamme The Changers Podcastiin ja kuule muutoksen ääni. Tässä jaksossa jaamme oppeja johtamiseen haastavissa ja muuttuvissa tilanteissa. Cashcarit on nuoreksi yritykseksi kohdannut monta kriisiä ja niissä onnistumisia, kun kaasun tuonti esimerkiksi Venäjältä katkesi ja toteutimme Inkoon LNG-terminaalin maailmanennätysaikataulussa. Voidaanko kriisijohtamisen oppeja hyödyntää myös esimerkiksi suurissa ja monimutkaisissa kasvutilanteissa? Kanssani keskustelemassa on monet yritykset kriisistä nostanut yritysjohtaja, hallitusammattilainen sekä teollisuusneuvos Lauri Ratia. Tervetuloa, Lauri. Kiitos. Teit pitkän ja kansainvälisen uran Nokialla ja olet toiminut useissa yrityksissä toimitusjohtajana ja sekä hallituksen puheenjohtajana ja jäsenenä. Sittemmin olet ollut mukana usein yritysten kuten Talvivaaran, Stockmannin ja Turun telakan pelastamisessa. Mikä on saanut sinut hyppäämään mukaan näinkin epävarmoihin tilanteisiin, laittamaan itsesi likoon yhä uudestaan sekä motivoitumaan kerta toisensa jälkeen? Mä luulen, että tämä on kodin perintöä. Mun isäni oli kaukopartiomies ja kaukopartio suuntautui Äänisjärven itäpuolelle. Ja isä oli ainoa upseeri, joka sieltä palasi hengissä takaisin. Ja mä luulen, että itse asiassa hänelle jäi tästä jonkunlainen kunniavelka ja tämmöinen suoriutumisen pakko. Ja sitä suorittamista meillä kotonakin arvostettiin. Asuimme rivitalossa 50-luvulla Tapiolassa ja meillä oli hyvin selkeät työlistat, mitä itse kunkin erityisesti esikoiden tuli tietysti suorittaa ja työlaatu myöskin tarkastettiin. Ja luulenpa, että tältä ajalta itse asiassa on jäänyt itsellenikin tämmöinen suoritumisen halu ja menestymisen pakko ja sen takia olen hakeutunutkin tämmöisiin tilanteisiin, joihin kaikki eivät halua mukaan. Monesti nämä erikoisjoukot, niin kuin kaukopartio, niin tuo myös johtamiseen ja kriisitilanteisiin aika monia hienoja tekemisiä ja oppeja, tuo sitä vastuuntuntoa ja muitakin tämmöisiä hienoja tekemisiä. Kun äsken kävin läpi näitä tiettyjä kriisitilanteita, niin niissä johtaminen, niin miten niistä voidaan oppia? Monesti, ehkä tänä päivänä, kun tätäkin jaksoa nauhoitetaan, niin maailmalla myrskyää pörsseissä ja markkinoilla, niin miten se yrityksen kurssi voidaan pitää oikeana, kun monesti vakaaksi toimialoiksi miellettyjä yhtiöitä kohtaa kriisi? No kyllähän semmoinen alku tällaiselle kriisin johtamiselle on se, että tehdään nopeasti analyysi, missä ollaan. Se on pakko tehdä myrskysi tai ei, jos on ajauduttu vaikeuksiin. Ja sen analyysin tavoitteena on tietysti arvioida, mitkä on ne, mä kutsun niitä päätyövirroiksi, jotka on ikään kuin pakko puristaa läpi siinä muutostilanteessa. Nehän jaetaan sitten hankkeisiin ja edelleen tehtäviin. Ja sitten niille päälle rakennetaan tämmöinen projektitoimisto, jonka projektitoimiston alaisuudessa sitten ikään kuin rakennetaan pakkotahtinen kone näistä työvirroista, hankkeista ja tehtävistä. Ja niitä saattaa olla sitten hyvin monia. Esimerkiksi Stockmannilla, kun tätä suurta syvämuutosprosessia vietiin läpi, niin näitä päätyövirtoja oli 13, hankkeita 220 ja näitä tehtäviä 2450 ja jokainen voi arvata, kun puhutaan 2450 tehtävästä ja 220 hankkeesta, jotka on kaikki aikataulutettu ja vastuutettu, että siihen todella tarvitaan tämmöinen pakkotahtinen kone, että se saadaan puristettua läpi. Toisaalta kriisissähän on pakko toimia nopeasti ja näin ollen niin ainoa tapa, joka mun mielestäni toimii tällaisissa tilanteissa, niin on tällaisen kehikon rakentaminen, jota sitten seurataan ja
ja miten sanoisin, suoritusta piiskataan eteenpäin. En halusi käyttää sanaa armottomasti, mutta rakentavasti. No, tuossa oli monta semmoista teemaa, mitä tuli kyllä elävästi muistoon, kun sitä LNG-terminaalia Inkooseen tehtiin. Eli selkeä ohjelma, hyvin tarkkoinen suunnitelminen per tämmöinen työosa-alue ja sitten niitä orjallisesti noudattajien ja viesti oli, että tulkaa kertomaan, jos on ongelmia, mutta muuten vaan tehkää, että saatiin asiat etenemään. Miksi aina tarvitaan vai tarvitaanko kriisi, että näin voidaan toimia? Eikö tämä kannattaisi joka firmassa koko ajan tehdä? Onko se niin hankalaa? No se on ehkä hankalaa ja ei hankalaa samaan aikaan. Mun mielestä niin asia, jossa tämmöinen toteuttaminen tulee selkeimmin esiin kaikilla yrityksillä on silloin, kun tehdään strategisia suunnitelmia, koska tiedetään tilastojen ja muidenkin mukaan, että tämmöistä strategista suunnitelmista saadaan itse asiassa toteutettua vain vajaa kolmannes. Ja kysymyshän on silloinkin tämmöisen kehikon rakentamisesta, jossa tämä strategian toteutus viedään hyvin suunnitellusti ja määrätietoisesti läpi, koska juuri se strategian kirjoittaminen ja sen hahmottaminen on itse asiassa näistä kahdesta se helpompi tehtävä. Kuulostaa omituiselta, mutta näin se todellakin on. Ja sen toteuttaminen on sitten paljon hankalampi ja vaativampi tehtävä ja siinä usein todellakin epäonnistutaan. On sitten tietysti pienempiäkin tilanteita kuin koko yhtiön strategian uusiminen. Että saattaa olla kyseessä jonkun tuotelinjan tai palvelulinjan uusiminen ja samat lainalaisuudet pätee toki sielläkin. Ainakin oma tuntuma on, että kriisissä se tietty tilannekuva ja se strateginen valinta on sitten loppupeleissä aika selkeä ja ehkä sitten normaalitilanteessa sitten, vaikka tehdään hyvää strategiaa, niin onko se sitten se tilanteen selkeys ja sen strategian toimeenpanon selkeys ymmärretty yhtä voimalla, niin tämä on ainakin semmoinen, mitä itse olen pohtinut näiden niin kuin eroavaisuuksina, että on enemmän vaihtoehtoja normaalitilanteessa ja sitten kompleksit asiat niin tuppaa vähän hidastumaan. No jos yrityksellä menee hyvin ja strategiaa uusitaan, ei välttämättä tehdä kokonaan uutta strategiaa, niin itse asiassa saatetaan tuntea olo, miten sanoisin, ylimäärin mukavaksi, että se strategia toteutuu siitä ikään kuin itsestään, mutta vastaushan on selkeä, että se ei todellakaan toteutu itsestään, ellei siihen panosteta ja se on ehkä se yksi vaikeus. Se on myöskin kulttuurikysymys, että jos yrityksessä ei ole tämmöistä, mä en itse asiassa tykkää tästä sanan suorituskulttuuri, mutta tämmöinen, jossa on selkeät päämäärät ja tämmöinen päämäärätietoisuus ja päämääristä pidetään kiinni ja niitä noudatetaan, niin silloin tämmöiset muutokset on ikävä kyllä, niin ainakin osittain tuomittu epäonnistumaan. Ja niin kuin tässä oli puhetta, niin vain alle kolmannes niistä sitten loppujen lopuksi toteutuu sillä tavalla, kun on suunniteltu. Joo, tuo toimeenpanon kulttuuri, niin se monessa ei ole ihan niin selvää monessakaan yrityksessä. Niin se on jo. Ja tämmöinen niin kuin toimeenpanon kulttuuri on se, joka itse asiassa sitten tällaisessa muutostilanteissa on se varsinainen aikasyöppö. Silloin kun menee hyvin, niin miten mä sanoisin, tahdotaan vähän lihoa semmoiselle mukavuusalueelle ja sieltä mukavuusalueelta poistaminen ei ole kauhean yksinkertainen temppu. Sehän edellyttää usein myöskin organisatorisia ja henkilömuutoksia ja sillä tavalla pyritään siihen, että saadaan kellotaajuus vähän korkeammalle ja saadaan tämmöinen toteutus niin aikataulu selvästi hiottua lyhyemmäksi. Ja sitten myöskin tietysti niin sitoutettua ne avainhenkilöt siihen, että ne päämäärät, jotka sille on asetettu, niin todellakin pusketaan läpi, mutta ei ole tietysti ainoa asia, vaan koko henkilökunta on saatava mukaan, että tämmöinen muutos saadaan puskettua sitten lopulta läpi. Miten tämmöisessä joko kriisitilanteessa tai mistä pidä erityisen tämä syvä muutos, eli transformaatio tilanteessa, niin miten toisaalta pitää ehkä luoda kuvaa siitä, että muutos on välttämätöntä ja siihen liittyy epävarmuutta, toisaalta pitää tiettyä vakautta ja suuntaa, niin onko näiden välillä tasapainoilua
ja oletko mahdollisesti kokenut tämän semmoisena kriittisenä tekijänä? No mä en koe, että siihen asiaan liittyy tasapainoilua. Itse asiassa kysymys on tämmöisen kriisin tai syvän muutoksen johtamisesta ja sen johtamisen täytyy olla selkeätä. Mä korostasin sitä, että päämäärät täytyy olla ihmisille ymmärrettäviä. Niiden täytyy olla riittävän yksinkertaisia. Ja itse asiassa hyvin usein on tärkeää sellaisessa tilanteessa, että luodaan yhtiölle, jollei sitä ole, niin kirkas visio, koska kirkkaaseen visioon sen perusteella on helpompi inspiroitua. Ja esimerkiksi Stockmannilla me pohdittiin hyvin syvällisesti, että mikä tämä visio tai niin kuin puhutaan usein higher purpose voisi olla ja tultiin siihen tulokseen, että se on hyvän elämän markkinapaikka, joka on mun mielestä hyvin innostava lauselma tai lausahdus, ihan kuinka halutaan sanoa. Ja sitten siihen toisaalta liittyy Stockmannin tapauksessa erityisesti asiakaslupaus, joka oli tunne, joka kestää, joka myöskin on mun mielestä niin yksinkertaisella tavalla sanottu se, mihin yritys oikeasti kokonaisuudessa pyrkii. Mä itse uskon aika lailla arvojohtamiseen ja vaikka nämä nyt ei sinänsä ollut arvoja, niin Stockmanni tietysti uusi arvonsakin, jotka oli keskityn asiakkaaseen, toimin rohkeasti ja teemme yhdessä, joka tarjosi erinomaisen pohjan sille johtamisella, jolle se Stockmannin kriisi tai syvä muutos sitten perustettiin. Eli hyvinkin syvässä kriisitilanteessa, akuutissa yllättävässä kriisitilanteessa, niin nämä yritysjohtamisen äärimmäisen tärkeät peruskäsitteet, visio, merkitystä, purpose ja arvot, niin ne kuitenkin johtaa siinä sitä tilannetta sitten läpi organisaation. No kyllä mä koen niin. Me kun otettiin yli Talvivaaran Sotkamo Oyn konkurssipesä Terrafamelle 15.8.2015, niin yksi tärkeimpiä asioita, mitä tehtiin, oli kun tultiin alueelle, niin sanottiin, että meidän arvot on turvallisuus, tehokkuus ja sitoutuminen. Ja ne arvot on edelleenkin yhtiön perusarvot ja niille oli helppo rakentaa, koska se mitä tarvitsi yritykseen tuoda silloin erityisesti, niin oli tämmöinen teollinen ja tehokas kulttuuri. Ja se on jälleen kerran yksi semmoinen asia, joka on tärkeä, mutta mä korostasin ehkä aivan erityisesti sitä sitoutumista. Tässä Tokkan tapauksessa oli teemme yhdessä, täällä se sanottiin sanalla sitoutuminen ja mä uskon siihen, että tämmöinen 3 ilmaisun arvopohja on aika hyvä, koska ihmiset muistaa sen, mitkä ne arvot oli. Jos niitä on 5, niin niitä on jo liikaa. Toimimme yhdessä, rakennamme tulevaisuutta ja tunnemme vastuumme on Gasgrid-arvot, jotka itse asiassa henkilöstö löysi yrityksen alkuvaiheessa. Ne oli niihin, mihin haluttiin kollektiivisesti sitoutua ja ne on kantanut meitä negatiivisten muutosten ja kriisien ja positiivisten mahdollisuuksien kautta. Kuten tässä äsken huomattiin, on itse asiassa hyvin samankaltaisia kaikissa näissä yrityksissä. Ero oli se, että Stockmannilla henkilökunta todellakin osallistui näiden arvojen määritykseen. Taas kun me marssittiin sinne konkurssipesän yliottoon, niin me todettiin, että me kerrotaan, mitkä nämä yrityksen arvot on, mutta henkilökunta on sitten ne omaksunut ja sehän on hyvin tärkeää tietenkin. Silloin osuu kohdalleen. Niin juuri. Puhut aika paljon henkilöstön roolista tämmöisessä syvämuutoksessa ja sen aikaansaamisessa. Miten varmistetaan arvojen lisäksi, että tämä organisaatio pysyy yhtenäisenä ja motivoituneena, kun monesti aika monta ajatusta on varmasti, jos kriisi varsinkin kohtaa? No mun filosofiani johtamisessa on se, että joukkoja johdetaan edestä ja näytetään oma sitoutuminen, mutta joukkoja johdetaan myös keskeltä. Ja esimerkiksi Terrafamessa me toteutettiin se sillä tavalla, että kun siellä oli hyvin huono turvallisuuskulttuuri, joka kaivosteollisuudessa on kaiken A ja O, niin me aloitettiin heti 2 viikon päästä siitä, kun konkurssipesä oli otettu yli, niin torstai-aamuisin kello 7 turvallisuuskävelyt, johon johto ja sitten itse kunkin osaston johto osallistui. Ja tällä tavalla mulla oli erinomainen mahdollisuus päästä tutustumaan laajaan joukkoon ihmisiä, jotka tekee sitä kenttätyötä siellä hyvin erilaisissa olosuhteissa. Mä opin myöskin arvostamaan sitä, että joissakin työtehtävissä olosuhteet on todella ankarat ja vaativat. Ja turvallisuus on silloin niin kuin kaiken A ja O. Ja mä halusin myöskin tällä omalla esimerkilläni näyttää, että me todella välitetään. Että me halutaan, että ihmiset, kun ne tulee terveenä töihin, ne lähtee myös sieltä terveenä.
Vaikka läpi Suomen talven niissä olosuhteissa. Niin vaikka läpi talven Suomen talvisissa olosuhteissa, kun sielläkin lämpötilat tietysti vaihtelee plussasta -35, niin jopa enemmänkin on pakkasta. Miten sitten viestintä? Olet korostanut viestinnän merkitystä kriisiä ja muutenkin muutosjohtamisen tilanteessa jotenkin minusta tuntuu, että tämä viestinnän roolia nykypäivän monikanavaisuudessa ja jatkuvassa viestintätulvassa ei voi millään tavalla väheksyä missään tilanteessa, niin miten kriisin keskellä tai muuten, niin miten viestinnän merkitys on näkynyt ja voitko kuvata sitä, että onko sen merkitys muuttunut ja kun kanavat on monimuotoistunut? No mä itse uskon, että ketään ei voi viestittää hengiltä. Viestittää pitää ja se pitää aktiivisesti. Mä oon itse uskonut tämmöisiin town hall-kokouksiin. Nykyään nämä town hall-kokoukset on toteutettavissa juuri monikavaraisuuden takia niin huomattavasti paljon helpommin kuin aikaisemmin, jolloin piti koota joukkueet samaa tehdashalliin tai jotain vastaavaa. Ja mä pidän tämmöistä rehellistä ja suoraa kommunikaatiota äärimmäisen tärkeänä. Puhutaan tämmöisestä inclusiveness, niin ihmiset pitää saada mukaan ja kukaan ei saa olla niin kuin sen tietovirran ulkopuolella. Et kun me on nyt pidetty esimerkiksi Terrafamella, jonka hallituksen puheenjohtajan tehtävistä luovuin pari viikkoa sitten, niin tämmöisiä town hall-kokouksia meillä on siellä meneillään jälleen tämmöinen isompi muutosprosessi, niin ihmiset osallistuu niihin erittäin aktiivisesti, joka on musta niin kuin hieno asia, että on paljon työlämpää koota ihmiset tämmöiseen tehdashalliin kuin niin sanotusti Teamsin ääreen. Ja mä korostasin sitä, että jonka jo sanoinkin tässä aikaisemmin, että se kommunikaation avoimuus, transparenttius ja rehellisyys on kaiken A ja O. Että ihmisten pitää tietää, missä mennään, mitä odotetaan, mitä tulee, niin hyvin kuin se nyt tämmöisissä myrskyisissä olosuhteissa voidaan ylipäätään kertoa. Niin ja silloin se keskittyy se oma tekeminen sitten niihin oikeisiin asioihin, eikä pohtimiseen, että mitähän sieltä mahtaa tulla tai mitä naapuri tietää enemmän kuin minä tiedän. Juuri näin, että kukaan ei saa olla niiden viestien ulkopuolella. Ja tämä koskee tietysti yhtä lailla sit tärkeitä sidosryhmiä. Silloin kun isoista muutoksista puhutaan, totta kai silloin puhutaan ensinnäkin OHJ-ketjusta, joka on siis omistajat, hallitus, johto, jolla pitää olla totta kai tämmöinen yhdensuuntainen näkemys asioista ja sitten pitää olla tietysti omistajien tuki sille muutokselle, mitä tehdään, mutta se ei riitä. Sitten pitää olla, tämä henkilökunta pitää olla siinä laivassa mukana ja työskennellä sen yhteisen päämäärän hyväksi. Että se henkilökunta loppujen lopuksi siinä muutosprosessissa on se kaikkein suurin avaintekijä. Joo, se saadaan pysyvää muutosta aikaan vaaditulla aikataululla. Toinen, mitä nostat esille, on rahoittajat. Ja rahoitus on monesti ilmeisesti kriisitilanteessa sellainen, että joka on hyvä pitää äärimmäisen lähellä. Ja toisaalta siellä varmasti nykypäivänä on myös hirveän paljon erilaisia mahdollisuuksia sitten, kun sitä rahaa tarvitaan monesti siinä muutostilanteen läpivientiin. Niin miten tämän koet? No joo, kysymyshän on itse asiassa luottamuksen rakentamisesta, että pitää luottamuksestakin sanoa, että se luottamusta rakennetaan ehkä ihan ensin oman henkilökunnan piirissä, että kyllä tästä selvitään ajatuksella, mutta että rahoittajathan pitää sitten saada totta kai mukaan ja rahoittajien suuntaan se luottamuksen rakentaminen on äärimmäisen tärkeää, että kun yritykset ajautuu kriisiin, niin rahoittajilla tulee tietysti sitten iso määrä kysymyksiä. Ja jos tehdään isompi strateginen muutos, niin rahoittajat tietysti helposti kysyy, että mikä tässä on erilaista kuin ennen. Ja mä oon näihin kysymyksiin vastannut, että se mikä on erilaista kuin ennen, että me toteutetaan tämä. Että kysymyshän on hyvin pitkälle siitä, että tehdään mitä luvataan. Ja tämä koskee niin omaa henkilökuntaa, rahoittajia, sijoittajia, kuin myöskin sitten toki, niin kuin myös voi sanoa, että omistajia, ennen kaikkea, toki sitten hallitusta ja johtoakin, mutta ennen kaikkea omistajia sitten näiden muiden tärkeiden sidosryhmien lisäksi. Onko olemassa keinoja, jolla yritys voisi etukäteen varautua tämmöisiin odottamattomiin muutoksiin tai kriisitilanteisiin? Oletko pohtinut näitä? No me eletään semmoista myllerrysten aikaa markkinoilla. Nämä Yhdysvaltojen nyt asetetut tullithan on
tuonut pörssit alas ja hyödykkeiden hinnat on laskussa ja monta muutakin muutosta markkinoilla tapahtuu. Tapahtuu ehkä jonkunlainen uusi jako tässä, josta kukaan ei tiedä, mitä oikeasti tuleman pitää. Ja mä itse uskon, että ihan yhtä lailla kuin tämmöisessä syvämuutoksessa, tämmöisessä tilanteessa, jossa sinänsä ollaan miten mä sanoisin, normaalissa vauhdissa, niin skenaariotyöskentely on noussut arvoon arvaamattomaan. Täytyy olla useampia skenaarioita, täytyy olla joku tämmöinen niin sanottu baseline, sitten täytyy olla huonoin mahdollinen outcome ja sitten täytyy olla myöskin tämmöinen positiivisempi näkemys. Ja jos sitten tarvitaan vielä näitä 3 useampia skenaarioita, niin sitten niitä pitää olla. Sehän riippuu tietysti aivan hirveästi siitä, että minkälaisilla markkinoilla toimitaan, että ollaanko kotimaan markkinoilla vai ollaan globaalissa bisneksessä, jossa sitten muuttujien määrä on isompi. Ja näin on toimittu näissä yrityksissä, joissa mä olen nyt ollut mukana. Meillä oli esimerkiksi Terrafamessa viime vuonna 8 eri skenaariota, jonka pohjalta ohjattiin laivaa silloin jo aika myrskyisissä olosuhteissa niin kuin Terrafamen näkökulmasta katsottuna. Se on aika monta potentiaalista tulevaisuuden kuvaa. Mutta jotenkin olen kokenut, että nykypäivän kriisejä yhdistää se, että se harvemmin tämmöinen kriisi osuu niin kuin yhden maan tai yhden toimialan kohdalle, vaan se on tämmöinen moniongelmainen jostain syystä ja sitten se, että oletko monesti auttaa, että olet myös niin kuin nopea reagoimaan siihen sitten, kun se maailma oikeasti muuttuu, niin se vaatii kykyä skenaariotyöhön, tilannekuvaan siitä ja sitten nimenomaan siihen toimeenpanokykyyn. No joo, näin se on ja sen takia niitä skenaarioita tarvitaan, ei nyt 8 välttämättä, mutta silloin kun sulla on selvät muuttujat, niin silloin kannattaa niitä useampia tietenkin ollakin, mutta vähintään ne 3. Että johto on varustautunut erilaisiin tilanteisiin ja myöskin ymmärtää, että mitkä on ne silloin läpipuristettavat työvirrat ja hankkeet ja tehtävät, ainakin niin kuin riittävällä tasolla, ei nyt välttämättä yksityiskohtaisia suunnitelmia myöten, mutta ainakin niin, että myöskin on tehty riittävä riskianalyysi, milloin tämän tyyppisiin tilanteisiin saadaan joutua ja mitkä on ne tekijät, jotka silloin täytyy erityisesti ottaa huomioon ja toimenpiteet, mihin pitää äkkiä ryhtyä. Joo, silloin olen käyttänyt monesti, että riittää, että et ole sitä lauman hitain zebra, vaan riittää, että olet siellä joukossa mukana toimeenpanemaan niitä. No näinhän se on, ei se nyt välttämättä tarvitse myöskään olla kärjessä, mutta siinä niin kuin, miten sanoisin, eturintamassa, koska tässäkin pätee se, että nopeat syö hitaat ja tämmöisen muutoksen johtaminen vaatii, nykyään on muotisana agiliteetti. En tiedä, mikä on se oikea suomalainen sana, mutta pitää olla niin kuin varuillaan ja pitää olla myöskin niin kuin toimintakykyä sitten nopeasti, kun se hetki tulee. Joo, vaatii vähän niin kuin varmaan sen hyvän strategian, monet skenaariot, mutta myöskin sitten taas toisaalta kyvyn muuttaa niitä ja reagoida niissä sitten kun se aidosti ne fundamentit, joiden perusteella on rakennettu, niin muuttuvat. Joo, sehän asettaa johdolle aivan erityisiä vaatimuksia ja sen takia niin mä korostaisin ehkä vieläkin enemmän diversiteettiä ja mä en tarkoita tässä sukupuolidiversiteettiä, vaan mä tarkoitan osaamisdiversiteettiä ja kokemusdiversiteettiä, jota tuommoinen johtoryhmä tarvitsee, jotta se keskustelu voi olla aitoa ja siellä varmasti tuodaan erilaiset näkemykset esiin ja sitten tietysti johtajan taito, joka sitä joukkuetta vetää, on sitten, että osataan tehdä oikeanlaiset synteesit ja myöskin sopia, että näin toimitaan, kun jos semmoinen tilanne tulee eteen. Siellä ei voi olla näitä yes but ihmisiä, joita tämmöiset nopeat muutostilanteet ei millään kanna. Joo, ei se arpomalla etene siinä. Ei. Olet kirjoittanut kirja, joka ilmestyi viime syksynä näistä opeista enemmän kriisitilanteissa ja monessa muussakin tilanteessa. Kirjan nimi on Pelastaja, kuinka kriisiyritys nostetaan kuoleman kuilusta. Voitko listata, mikä on tärkein oppi, minkä olet saanut haastavista johtamistilanteista? Kyllä se tärkein oppi on miten sä toimit johtajana. Johtaja johtaa edestä ja keskeltä. Se toinen asia, joka mä haluan erityisesti alleviivata, on se, että johtajan pitää olla
aito henkilö ja hänen pitää myös näyttää tunteensa. Tunteet on tosia ja ne on tosia myöskin niin sille joukkueelle, joka tekee siellä yrityksessä töitä joka päivä ja ne pitää myös huomioida, kun tällaisia isoja muutoksia tehdään. Koska näihin isoihin muutoksiin valitettavasti aina liittyy myöskin niin melkein aina muutosneuvotteluja, jotka tietysti tarkoittaa sitä, että osalle sitten siinä muutosprosessin kuluessa niin ei käy niin hyvin kuin sille yritykselle, mutta mä sanoisin tähän myöskin, että tämmöisessä muutostilanteessa tiedetään, että 20% on niitä muutosmaastereita, sitten on 60% henkilökunnasta saadaan mukaan ja 20% on sitten semmoisia, jotka roikkuu ja siitä 20% sitten vielä 20% sellaisia, jotka ei kerta kaikkiaan lähde mukaan. Ja kun toi prosessi toteutetaan avoimesti, rehellisesti ja aidosti, niin valtaosa se varmasti hyväksyykin. No kyllä se mun kokemukseni on, mutta se edellyttää sitä, että se viestintä on läpinäkyvää ja rehellistä ja se edellyttää myöskin sitä, että sinä johtajana näytät tunteesi, kuka olet. Et silloin kun on vaikeaa ja päätöksentekokaan ei ole aina helppoa, niin silloin pitää se naama näyttää juuri sellaisena kuin se on. Joo, ja aika monesti on puhunut ja sanonut, että jokainen on esihenkilö tai johtaja, niin sillä omalla tyylillään. Tietyt arvot pitää aina olla, arvoja pitää kunnioittaa, mitä yritys on, mutta sitten niiden sisällä niin ehkä tärkeintä on se aitous ja mikä on se oma tyyli johtaa edestä, ja mun mielestä tuo oli hieno nosto tämä, että myös keskeltä, että on ehkä tämmöisellä suomalaisessa ollut se, että suomalaisen johtajan pitää johtaa edestä, mutta tuo johtaa myös keskeltä, mun mielestä tuo siihen ehkä niin semmoisen aika hyvän näkökulman, että ei myöskään yksin saada sitä muutosta aikaa, vaan porukalla. Ei niin, se täytyy aina muistaa, että sä muutosjohtajana oot kuitenkin keulakuva ja totta kai se esimerkki on hirveän tärkeä, mutta pitää myöskin näyttää, että on osa joukkuetta, koska tietää joka tapauksessa, että kaikki joukkueen jäsenet tarvitaan, jotta se saadaan se muutos todella toteutetua. Tässä on monta asiaa käyty läpi. Kirja on erittäin hyvä ihan sekä kriisijohtamiseen että myös mun mielestä ihan yleisjohtamiseen. Eli tämä päivittyvä tilannekuva ja skenaariot, kirkas konkreettinen toimintasuunnitelma ja sen toimeenpanon malli, vaikka välillä vähän ulkopuolista project management officea käyttäen. Ollaan puhuttu tänään paljon kyvykkäästä ja sitoutuneesta tiimistä, ihan sieltä omistajasta tehtaan lattialle ja sidosryhmä viestinnästä ja toki siitä yritystoiminnan kuninkaasta eli kassasta ja rahavirrasta. Siitä ehkä tästä viimeisestä kassa ja rahavirta, niin se tuntuu olevan, että se on aina tämmöisessä, varsinkin kriisikohdassa, niin se elämänlanka ja erityistä huomiota monesta kohtaa nostat kirjassasi siihen. Se on yleensä valitettavasti niin, että tämmöisessä kriisiyrityksessä, niin jos kassa ei ole tyhjä, niin se on tyhjentymässä. Ja sitten on ollut jo tuloksenteko-ongelmia pitemmän aikaa ja todennäköisesti tuote- ja palvelutarjontakaan ei enää aikanakaan kaikilta osin ole kilpailukykyistä. Että kyllä se tarkoittaa silloin, että kun niihin toimenpiteisiin ryhdytään, niihin pitää ryhtyä nopeasti ja pitää myöskin yrittää sitten tavalla tai toisella aikaan saada tämmöinen niin sanottu sotakassa. Ja se ei ole kauhean yksinkertainen toimenpide tietenkään, jos ollaan niin sanotusti hyvin velkaisia jo ja enemmänkin sitten niin kuin pankkien armoilla, jos tätä sanaa voi käyttää. Ja silloin erityisesti se luottamus sinne pankkien suuntaan on tärkeä, koska tarvitaan sitten lisärahoitusta ja sitten täytyy tietysti miettiä myöskin sitä, että onko sitä rahoitusta saatavissa muualta. Ja tietysti semmoisia mahdollisuuksia nykyään on huomattavasti paljon enemmän kuin vielä joitakin vuosia sitten, vaikka edelleenkin olemme niin kuin hyvin pankkivetoinen tässä yritysten rahoituksessa. Tämmöinen muu rahoitus on tietysti
sitäkin on ehkä noin 1/3 markkinasta, mutta Yhdysvalloissahan tämä suhde on toisinpäin. Ja sinänsä varmaan tässäkin tämä uusi teknologia, että ennen joutui kiertämään maailmalle, joka aiheutti sen fyysisen ehkä rajoitteen sinne lisärahoituksen hankkimiselle, mutta nyt pystyy paljon nopeammin niitä yhteyksiä ehkä luomaan ja löytämään sitten niitä, joilla usko siihen uuteen toimintasuunnitelmaan ja strategiaan niin kuin löytyy. No joo, näin se toki on, mutta että tietysti kaiken A ja O on se, että se liiketoimintastrategia ja liiketoimintamalli on uskottava. Voidaan osoittaa, että se on lähtenyt liikkeelle sillä tavalla, kun on suunniteltu ja suunnitelmat siltä osin on kunnossa. Ja sitten myöskin tietysti täytyy vakuuttaa, että se niin sanottu tarina, joka siihen liittyy ja on todella tärkeä aina, että se on myöskin sellainen, jonka rahoittajat ja muut sidosryhmät, mahdolliset uudet omistajat, niin ostaa. Ja näin ollen niin mä korostasin sitä, että nämä erilaisia rahoituslähteitä tulee käydä läpi. Silloin kun ollaan akuutissa kriisissä, niin todennäköisesti niin ne tahot, jotka sitten sen rahoitusongelman ratkaisee, ne on sen hetken rahoittajat, jos ratkaisevat, ja sitten tietysti katseet kääntyy yhtä lailla omistajiin, jotka eivät aina suinkaan ole halukkaita sitten laittamaan yhtiöön lisää rahaa. Sekin täytyy vaan faktana ottaa huomioon. Joo, ja voi olla hyvin erilaisia omistajia mukana samassa veneessä. Niin. Kyllä, joo. Tietysti silloin, kun lähtee tämmöiseen kriisitilanteen johtamistyöhön, niin pitää varmistaa, että omistajilla on suurin piirtein samanlainen näkemys siihen, mihin ollaan menossa. Jos ne on hyvin ristiriitaisia, niin silloin tämmöiseen työhön ei pidä ryhtyä. Edellytykset menestyä on aika heikot siinä. No hyvin todennäköisesti ajaudutaan aika nopeasti sellaiseen tilanteeseen, että yhteistä näkemystä ei sittenkään löydy. Miten riskien hallinta korostuu ja onko se muuttunut tässä, kun maailma tuntuu olevan yhä epävarmempi ja nopeampi, niin onko riskienhallinta muuttunut tässä yritystyössä viime vuosina? No kyllä mun mielestä se on tullut paljon enemmän esiin. Hallitushuoneessahan usein aikaisempina aikoina se on siellä ollut kerran vuodessa, kun on arvioitu yhtiön tilannetta. Nythän näin ei suinkaan ole asia enää, vaan kyllä tämmöiset isommat investointiprojektit, niin niissä tehdään hyvin perusteellinen riskianalyysi. Ja toki tämmöisessä kriisiyhtiön kääntämisessä tai kriisin johtamisessa niin tulee riskejä arvioida jatkuvasti. Ja kun se liiketoimintasuunnitelma ja strategia muutetaan ja lähdetään uudelleen liikkeelle, niin pitää huolella arvioida ne siihen liittyvät riskit. Sitä myös tietysti rahoittajat ja omistajat ja henkilökuntakin toki odottaa, että tämmöinen työ on tehty. Joo, meilläkin yhtiössä niin me tehdään toki muutaman kerran vuodessa tämmöinen tietynlainen riskihallintaprosessi, mutta jokaisessa muun muassa hallituksen kokouksessa käsitellään riskejä. Eli kyllä se on tullut lähemmäksi sitä jatkuvaa arkea tietyllä tavalla. On. Ja toinen asia, joka mun mielestä on tullut lähemmäksi jatkuvaa arkea, on se, että asiakas on hallitushuoneessa ihan toisella tavalla kuin ennen. Mä sanoisin näin, että tämmöisessä B2B-liiketoiminnassakin, niin jos ei hallitus käytä niin kokousajastaan 20% sen markkinoiden ja asiakastilanteen läpikäyntiin, niin se ei tee työtään. Joo, siinä asiakkaiden menestyminen on sitten varmasti jokaisen yrityksen menestymisen tae. Näin se on. Voiko kriisi olla myös mahdollisuus? Ehdottomasti. Kyllä kriisi on, mä sanoisin, että se on aina kasvun paikka. Et tietysti kaikissa kriiseissä ei sit lopultakaan käy hyvin, näin se valitettavasti on, mutta että silloin kun kriisi otetaan hallintaan ja tehdään ne välttämättömät toimenpiteet, jotka tarvitaan siitä kriisistä ulos pääsemiseksi, ja täytyy aina muistaa, että se liiketoimintasuunnitelmahan on siellä pohjana ja sen täytyy myöskin tuoda ne näkymät, jonka perusteella se muutos tehdään. Aina täytyy yrittää löytää tai pitää löytää ne kasvupotentiaalit, miten sitä yritystä lähdetään kehittämään eteenpäin, vastaus on, että se on aina mahdollisuus. Joo, ja yksi semmoinen asia, mistä olen
iloinen viimeisen parin vuoden aikana on ollut se, että vaikka esimerkiksi Gasgrid on kohtanut isoja kriisejä, niin niiden hallinta on ollut hirveän tärkeää myös, mutta samaan aikaan ne strategiset mahdollisuudet esimerkiksi puhtaissa kaasuissa, kuten vedyssä ollaan pidetty niin kuin siinä strategian keskiössä, että se on ainakin itselle oppi, että vaikka iso kriisi tulee ja se olisi mahdollisesti kiva kaikki se huomio keskittyä, mutta pitää tehdä se selkeä tilannekuva, että mitkä on niitä kriisejä, mitkä on nyt mahdollisuuksia ja valita siitä, että mitkä on strategisesti tärkeimmät niistä ja viedä eteenpäin, niin se on ollut ainakin itselle yksi oppi. Joo, kriisinhoitohan on yleensä niin kuin aika lyhytjänteistä. Joo. Se taito, mikä siihen kriisin johtamiseen liittyy, että pitää olla myöskin se pitempi tähtäin, joka on tietysti siellä liiketoimintasuunnitelmassa ja se kriisin hoitaminen täytyy tapahtua sillä tavalla, että mennään oikeaan suuntaan suhteessa siihen liiketoimintasuunnitelmaan, joka on asetettu, jonka tavoitteet on sitten 3, 4, 5 vuoden päässä. Toki on näin, että kriisinjohtaja saattaa olla henkilö, joka ei vie sitten yritystä sen kriisin hoidon jälkeen eteenpäin, vaan sitten tarvitaan uusi maasteri, joka sitten vie yhtiön kohti niitä tavoitteita, jotka siinä uudessa liiketoimintasuunnitelmassa on asetettu. Aina se oikea kyvykkyys oikeassa paikassa. Näinhän se on. Tarvitaan erilainen johtaja eri tilanteisiin ja näin se tuntuu toimivan. Nyt tänään tosiaan markkinoilla maailmassa myllertää ja vähän pidempi aikaan sitä on ollut ja ehkä se jatkuukin tavalla tai toisella. Toivottavasti tämä on mahdollisuus Euroopalle myöskin kaiken tämän epävarmuuden ja kriisien keskellä ja Suomelle siinä mukana. Tätä ainakin Gasgrid yrittää rakentaa ja on ollut iso kunnia saada Lauri sinut vieraaksi, mutta voitko vielä kiteyttää sinun mielestä tämmöisen ison syvän muutoksen, syvän johtamisen tärkeimmät onnistumisen kulmakivet tähän jakson loppuun? Kyllä ne tärkeimmät kulmakivet on luottamuksen rakentaminen, kaikkiin sidosryhmiin, oma henkilökunta mukaan luettuna, johtaminen edestä ja keskeltä ja aitona sinänä, myöskin tunteet näyttäen. Ja siinäpä ne ehkä ne kaikkein tärkeimmät kulmakivet on. Ja sitten tietysti pitää pystyä laatimaan liiketoimintasuunnitelma, joka on toteutettavissa tai ainakin nähdä, että mitkä ne elementit on, jotka siihen tarvitaan. Usein tämmöisen muutostilanteen jälkeen tarvitaan sitten jo muita asioita. Niihin saattaa liittyä yritysostoja tai jotain uudenlaista yhteistyötä tai tämmöistä. Mutta ne asiat se on se luottamus. Ja vielä yksi asia, jota emme ole ollenkaan käsitelleet tässä, niin on maineen hallinta. Ja mä sanoisin, että siihen kriisin johtamiseen liittyy myöskin maineen hallinta hyvin, hyvin oleellisilta osiltaan. Iso kiitos näistä opeista, Lauri. Kiitos, että tulit vieraksi. Kiitos.